Yritykset ovat pöllit tässä kohtaa vielä Nikolle. Alas! Ja näin se oli tuomareiden antaa sitten hyväksynnän suoritukselle. Ja nyt siellä onkin sen verran reiluja painoa, että joutuu tekemään. Sinnehän se nousee. Ihan nopeasti. Ja sitten oli tuo 6 kyykki pystyssä. Alas! Yhdenkäinen onnistus. Ja loistamassa helposti. Ei horjumista, ei kuristamista, vaan reippaasti vaan pölkki pään päälle. Nää yrittää pikkusen toista, yrittää täällä hankkiin täytti. Mitä? Siinä vaan pää päälle reippaasti. Ja nyt varmaan... Eikä varmaan vaan se hankelinen haasteli. No niin, punnertaa vaan. Ja siitä lähtee. Ja muistakaa, kannustaa pitää paljon suorituksia. Alas! No niin! No niin, mennä vaan Samppaa. On myöskin Samppaan Hörmisen läpi vienyt. Aika! Näin lähtee peräänkin. Markolla suoritukset käyntiin, eikä pieni kätkään heikkoa tässä kohtaa. Varmasti vaan. Ja näin se joutuu kunnioittamaan hyvä tulla suoritus. Muista jalka-asento hyvä. Anne sinne. Pistää vähän täältä hankkiin. Heitä pyön päälle, jos ei muu. Ei saa pyötäkään. Ai. No niin, mennä vaan. No Marko. Ei tule olla suoraan aikaa kavereet. No mennään! Joo. Maan päälle. Mennä vaan, kyllä menee. Maan päälle. Terävästi vaan. Mennä vaan. Pukee. Alas! Ihan lähelle saa mennä, se lähtee poppimaan tuolta. No niin, mennä vaan, vielä vaan. Ai kauheeta. Et sä jaksaa. Hyvä! Mennä vaan. Kyllä se menee. Siitä vaan. No mennään. Rauhassa. No niin, jalasta vaan. Kunnon pussuu. Vähän. Aika! Onko kilpailija valmis? Aika alkaa. Aika! Silloin vuonna aamin. Aika! Aika loistavaa tahtia mennään. Aika! Jaksaa. No Mika! Anna mennä vaan rauhassa vaan. Jaksaa. No Mika! Varmasti pois. Hyvää aikaa on. Niin, vaan. Jaksat. Mennä vaan. Aika! Loppuu siihen! Mennä nyt! Laittaa 2 40.
Jaksaa! Anna mennä nyt! Aika! Yksi! Veto! Kaksi! Veto! Ja näin on jo 3 kertaa 300 ylhäällä ja loppua ei vielä näy. 4. 5. Ja 6. Ja tässä on voimaa jäljellä. 7! 7. Varmaan 10. 10 lähdetään tavoittamaan. 8! 8 hyväksyttyä jo tehty. Ja vielä jaksaa, vielä jaksaa. 9. Jääkäämme yhdessä tehdä se 10 ainakin. Hyvä niin kuin anna mennä. Noin, loistavaa. 10. Siinä on niin kuin 3 tonnia siirretty tavaraa juuri. Vielä on kellossa aikaa. Ja kaikki tästä eteenpäin on varmasti ynnää ja itsensä ylittämistä. 11 helposti. 30 sekuntia vielä jäljellä. Ja vielä nousee. Vau, 12. Onko valmiit? 1! Veto! 2! Veto! Näin, 3 ensimmäistä tehtynä. 4! Veto! 5! 5 hyväksyttyä. Ja näin on puolessa välissä Mikon suoritusta. 7. Veto! Ja 8 selkeästi voitettu kanta. Veikkaan, että toista 10 tulee menemään myöskin näissä suorituksissa. Veto! No niin, muuta kun annetaan miehelle voimaa, ollaan tukemassa. Ensimmäinen 10 täynnä. Ja vielä ilme on sen näköinen, että muutama mennään. 1 vielä ja ollaan tasoissa ensimmäisen suorituksen kanssa. Aikaa on vielä runsaasti jäljellä. Laitetaan siellä romut tasa-arvoisesti kaikille samaan paikkaan. Aikaa on vielä hyvin ja 11 toistoa. 1 vielä, niin sitten ollaan tasoissa. No niin, siinähän tuli selkeästi lisää puhtia. No niin, vielä menee, vielä menee. Ja näin vähän ikään kuin maistellen siinä ensimmäinen. 2! Veto! 3! Veto! 3 on takana. 4! 4 kertaa jo. 1! Veto! Ja näin parempi varmaan sitten tulee. Ilman kenkiä mennään ja 3 ensimmäistä aika helposti takana. Ja 4. Ja siinä 5. No niin, lähtee myöskin Mika. 2. Veto! Muista merkit! No niin, ylös vaan! Anna mennään! Tässä nimittäin uskoa tarvitaan voiman lisäksi ihan varmasti. Ja näin, hyvä. Porukka saatiin. Anna mennään! Ainakin 1. Vieläkö lähtee Mika yrittämään? Näin, siihen kohtaa stoppia. 1! Ryhkästi selkä nousee suoraksi. Veto! 3! Veto! 4! Ja näin 4 suoritusta. 5! 5. 6. 7. 8. 9. Ja ensimmäinen 10. Näin vielä 13 on tavoitteena vähintään mieluummin se 14. Aikaa on vielä puolet, vielä sanoo tuossa. 12, kahta pyytää. 13, nyt alkaa vasta tulla lämmin. No niin, näin
käsissä. Roope Pölönen. Varmaan pientä askelta vaan. Sama. Mene vaan. Niin tulee. Pietä vaan. No näin. Näkee kyllä, että siinä joku verran nyt naisella päässä painetta. 290 kiloa. Pientä vaan. Nää kiihdyttää hiljalleen sillä just. Kunnaniko annan mennä vaan. Välillä pieni kuumailu tauko ja sen jälkeen Pientä vaan ja lähet. Menee hiljaa kiinni. ja tää on se varmaankin just se hankalampi asia, että tästä kun selviää, niin sitten nekin 2 kertaa 110 kiloa, eli 110 kiloa molempiin käsiin ja sama matta takaisin päin. Suoraan jo. Puolet on vielä aikaa yli jäljellä. Vielä vaan. Varmaan nostaa ja lähet hitaasti menemään. Hyvä näköinen. Mennään vaan. Enää jo monta metriä jäljellä ja siellä ei monta annetaan kunnon kannustusta, mutta tosissaan tuo pikkusen, mutta ihan pikkusen aina lisätä pystyä siihen tekemiseen. Takana tankoa hyvin kysymään, mutta näin se vaan rauta kun menee eteenpäin. No tulla vaan Samppaa. Ja tuossa äsken tuli tehtyä nostettua noita 300 kilon painoisia kärryn kahvoja jokunen kerta ja nyt sitten melkein sama määrä suoraan harteilla ja selän päällä. Vaan, että minkä verran ne painaa hyvin nousevat ilmaan ja sitten ei muuta kuin vaan tasapaino ja kävely. Niitä ei kyllä passaa juurikaan laskee Hilma, loistavasti menee. Hyvä Timo. Ei muuta kuin ollaan mukana, annetaan Tipalle lisää voimaa. Ja näin ovat sitten jo painot puolivälissä. Tai aika nopealla hyvällä kävelyllä sinne päästiin. Kohta varmaan vähän reilut huuteleepi Hoosiannaa. Nimittäin tuossahan ei paljon apuja enää sitten muualta saa, kun jaloista alkaa potku loppua. Ei enää ei ollut paljon, aika olla reilu 2/3 takana. Ja ei muuta kuin nyt sinne vaan Timo pumpit päähän asti. Saa sitten otettua tuon salkun käteen. Näin maatalousyrittäjä kautta opiskelija vie puntteja eteenpäin. Mites tuomari, pitääkö olla yhtä aikaa ilmassa vai voiko viedä toista ensin ja sitten toista? Sisään tässä ei sen kippi. Ja hyvin ainakin nousevat, mutta tosiaan on äärimmäisen haastavaa saada tasapaino sellaiseksi, että nuo yleensä lähtevät eteenpäin kulkemaan. No niin, ei muuta Mika kun kaikki peliin. Ja näin, siinä nähdään mitä suomalainen sisu tarkoittaa. Helppo olisi vain jättää siihen ja muuten, mutta näin Mika yrittää sen mikä jaloista vaan vielä irti lähtee. Näin lähtee sitten rauta liikkumaan. Ja näin on jo 3/3 takana. Ja nyt kun menee puoli välissä ollaan jälkeen. Paina paino.
kolmas osaaja käyty. Ja nyt hyvä yleisö. Käynnistetään nopea läpi oikein kunnollinen. Saadaan nähdä, miten siniset salkut tulee jälkeen takaisin. Jäin! Vielä näköjään tuomari näyttää, että pikkusen siellä pitäisi, vai pitääkö? Kyllä pitää. Nyt ilmeisesti voidaan todeta, että tämä on voitettu kanta. Hetken kuluttua näin. Tuomari hyväksyy sen. OP näyttää sormella ykkönen tässä laissa ja nyt sitten. Ottelepas yhdessä salkut sieltä pois luettimasta. 220 kiloa. Mies näyttää kaverit, että olisi meikille ruokakaupasta. Sitä on käyty vähän viikonloppuevään ostamassa. Taitaa olla pari keissiä oluttakin siellä pohjaan. Voi miten helppoa. Noniin, OP Pöllänen. Näin, 3. Tämän maanviljelijä opiskelijan leipalaji, mutta suomalaisesta ja itäsuomalaisesta hulluudesta lähtenyt kokeilemaan sitten näitä hommia ja täytyy sanoa, että ihan hyviä suorituksia noin. Ensimmäinen minuutti on helpoin. Mikä sitä kestää? 15. OP-lajin sisäistäneenä kertoo, että se eka minuutti on hankalin. Sen jälkeen kuulemma helpottaa huomattavasti. Ja kello käymään. Aika alkoi. 5. 10. 15. Näin, pikkusen käsissä. Aika. Pitkällä miehellä on sen verran iso kämmen, että saattaa tuo puristus siitä löytyä. Näpissä puhtia ja aika helpon näköisesti mennään asentoon. Näin. Porilainen pitää aika tyynen rauhallisen näköisesti tankoa paikallaan. Mitä lie miettii? 20. Hyvin on rauhallista. 130 kiloa ja näin siinä varmaan muistellaan mitä mamma laittoi ostoslistaa ja niin edelleen. Hyvä meininki. Vielä, pidä Niko. Nyt pientä tarinaa alkaa tulla vielä siitä. Ja kohtuullisen rauhallisesti ja jämähäkästi. 5. 10. Ja on tyynen rauhallista tekemistä. 15. Ei vielä minkäänlaista merkkiä väsymisestä. 20. 20 sekuntia takana. Ja näin on nyt sitten kova paikka. Ja kannastusta lisää nimittäin nyt alkaa kysyä sitä. 30 pidetty. Ei aivan OP pysty siihen. 20. Sitten Perttu nostamaan 96 kiloa lavalla. 110 kiloa lavalla. Seuraava tonkka 126 kiloa. Kyllä pitää sanoa, että noilla voimilla maataloushommatkin sujuu, vaikka olisi vähän traktori rikki. 126 kiloa vielä pikkusen. Hyvä. Ja näin viimeinen tonkka 146 kiloa. Näin kello käynnistyy. Ja ensimmäinen kevyesti 96 kiloa, siis toinen tonkka 110 kiloa. Ja kun ote on saatu, niin se on myös tonkka lauteella 126 kiloa. Nyt joutuu pikkusen asentoa tarkistamaan, mutta eiköhän se sieltä nouse. Se on siellä ja sitten viimeinen 146 kiloa. Ja tässä kohtaa mutta yleensä se kannustus ei ole yhtään huonoa. Näin se ilmeisesti.
No ensimmäinen tosi helppo. Joku palloa olisi nakannut. Toinen 110 kiloa, ei sen raskaammalta näytä, 126 kiloa. Oli sieltä! Ja on lauteella ja nyt sitten hyvä yleisö. Nyt kunnolla mukaan 146 kiloa. Ja näin koulusi sitten Mika ensimmäinen, joka punnettaa koko setin lauteille. Siellä on sylissä. Nousee. Loistava suoritus. Mika Hannikoski. 31. Ja nolla siinä kun Kolvan otti syliin ja nosti 96 kiloa voitettu kanta. Ja näin. 110 kiloa myöskin takana, 126 lähtee kohta ilmaan. Ja nyt alkaa tyyliä. Tahti löytyä, näin on enää Sampalla yksi jäljellä. 146 jäljellä hyvä tahti on menossa. Nousee. Vielä vaan! Ota nyt se pois! Kunnolla asennetta mukaan tähän ja nähdään, että siellä vahva mies tekee tosissaan töitä ja jokainen taputus on lisää apuja. Näin kuitenkin. Hyvästä alusta huoli tällä hetkellä ainoan täyden suorituksen aika. Ja se on varmasti nyt Timpalla tiukkana mielessä. Aikaa näppärästi lähtee. 2 voitettu. Seuraavana 126 kilon tonkka lauteilla nyt. Ja nyt yleensä mukaan. Viimeinen tonkka. Ilmassa on. Opattaa vielä toisen otteen. Näin, siellä kilpailijat kannustavat toisiaan niin kuin tässä lajissa pitää olla. Mutta sylissä hyvältä näyttää. Hyvä Timo. Ja näin, toinen taas suoritus. Nikolainen. No justiinsa, ihan kuin olisi ollut tyhjä tonkka. Siellä oli vissiin 2 litraa pohjalla. Nyt 126 kiloa. Yhtään helpon näköistä toimintaa. Ja nyt yleensä taas mukaan 146 ja 4. Viimeinen tonkka. Muistutakin nyt nimittäin lähdetään ratkamaan tällainen voittoa. Aivan kevyesti 2 ensimmäistä. 126 kiloa kolmas. Ei ole aikaa kuulla siinä kulmalla. 126 kiloa 146. Ja onhan se rohkea.